sedan mera har bjudit in honom att regissera på Åbo stadsteater. Och det kanske blir fortsättning. Men Raija-Liisa Seilo, varsågod. Den heter Uudestaan, utropstecken. Mera Tjoldak. Jag hade någon gång fråga varför alltid bara Tjoldak. Ja, det blev lite mjukare. Jag ska nog sätta mig ner. Det är lite konstigt att stå heller. Men, ja, jag har faktiskt tänkt att prata svenska, men för att det är så där hänsynslöst min svenska, så kanske jag går vidare med finska också. Är det bättre för att det är så? När du snackar om andra så då vill man använda de bästa orden, och de hittar jag säkert på finska. Mä tuon nyt varmaan tämän keskustelun sit ruohonjuuritasolle. Ja Andri, jos sä haluat jossain vaiheessa mennä liian salaisiin asioihin, niin potkaset tai tuolla omenalla mua. Me ollaan tututtu kyllä ottamaan yhteyttä. Joo. Miksi Tjoldak oli mulla siis tää kysymys tässä, ja mä nyt tavallaan vastaan siihen, koska se on hirveän monimutkainen kysymys, ja mä oon ollut tosissaan Tampereen teatterikisassa töissä vuosikausia, 12 vuotta itse asiassa olin siellä, ja mä en nyt halua mitenkään prassailla, mutta kyllä mä suurin piirtein kaikkien jollain tavalla nimekkäiden eurooppalaisten ohjaajien kanssa oon tehnyt työtä niiden vuosien aikana. Et miksi sitten miksi tämä yhteistyö on jatkunut tällä tavalla? Mutta tähän voi nyt heti leikata sillä tavalla, että hän ei nyt sitten, tällainen kevennys, hän ei ole ainut ohjaaja, jonka kanssa mä teen yhteistyötä niin sillä säännöllisesti. Et ei näin, että on toki niitä muitakin. Mutta siis yhteistyöhän aina lähtee kyllä siinä vaiheessa, kun ihmiseen tutustuu. Me ollaan siis tutustuttu vuonna 2004 ja ihmisestä ja taiteilijasta. On olemassa jonkinnäköinen alkuoletus ja kuva, ja mä en ikään kuin siis niiden kuvien kautta tuntenut häntä, mutta välittömästi kun me päästiin ikään kuin työn toimintaan, niin se kyllä mun mielestä hirveän vahva syy tällaisiin yhteistyöihin, että ne niin kuin jatkuu, on jonkinnäköinen hirveän vahva intuitio siitä, että ikään kuin tämän ihmisen kanssa myöskin niin kuin sellainen dialogi toimii, joka ei ole niin kuin mustaa valkoisella tai suoraan sanottu, ja varsinkin kun sit esimerkiksi meidän dialogi silloin alkujaan 7 vuotta sitten käytiin englanniksi, niin meillä jäi ihan hirveästi niin kuin sitä dialogia tapahtui yksittäisten sanojen välissä. Siis suunnattomia määriä oli vaan niin energiavirtoja ja katseita ja puhinaa ja suhinaa, jonka kautta niin kuin tavallaan me päästiin asioissa eteenpäin, mutta me päästiin asioissa eteenpäin, ja sit me mentiin esimerkiksi jonnekin tilaan, jonka esimerkiksi Tampereen pakkahuone justkin oli tämä Ivan Denisovitsin päivä, niin sitten jossain vaiheessa, kun sitä olisi mietitty, että saadaanko ne ylipäätään Tampereelle, mikä ei ollut kauhean helppo juttu. Niin Andrin mielestä esityksellä olisi ollut eduksi se, että tullikamarin peräsien olisi maalattu valkoiseksi. Ja sitten siellä oli erinäköisiä esteitä, että näin ei voinut tapahtua, mutta me mentiin aina ihan kuin siihen tilaan, ja se tila ja sitten se produktio ikään kuin selitti sen vaatimuksen. Ja ne on menty tällä tavalla niin kuin millimilliltä, että sellaisetkin ajatukset, jotka on tuntunut itsestä jotenkin niin kuin ihan mahdottomilta, niin aina kun se on ollut osa sitä konkreettista prosessia ja siitä on ollut niin kuin selkeä peruste, niin joko mä oon ostanut sen, tai sitten me ollaan käyty siitä niin perinpohjainen keskustelu, että sitten se ratkaisu on löytynyt niin kuin yhdessä. Mutta totta kai nämä esitykset on niin kuin iso asia siihen, mistä tämä yhteistyö on alkanut. Mä oon nähnyt niitä esityksiä 20 käsittääkseni. Ja kuten sanottu, mä oon itse ollut kutsumassa niistä 4 Suomeen ja tuottanut yhden. Mä olin muun muassa siis ton ensi-illassa ton Lenin Love, Stalin Love, ja se ensi-illan siis täytyy sanoa, että se oli hyvin koskettava, koska sillä oli iso tällainen niin kuin historiasukellusmerkitys siellä Kiinin oopperassa, jos siellä oli presidentti paikalla ja puolet oli papistoa, ja sinne mentiin tämmöisten turvasysteemien läpi, ja se oli aika herkkä aikaa, se oli siis sitä Ukrainan oranssia aikaa. Mutta se, kun on katsonut niitä esityksiä, tai tämä menee siis kronologisesti, ja mä en tiedä, täällä pitäisi olla varmaan kello, mutta
keskeistä on myös se, että minne ne on tehty. Et mä en osaa sanoa sillä tavalla, kun Jukka sanoi, että voisi pistää niitä esityksiä niin kuin eri lohkoihin, mutta mulle silloin on ollut, musta ne on aina näyttänyt hyvin erilaisilta, että onko ne tehty Saksaan vai Suomeen vai Venäjälle vai Ukrainaan. Et niissä jollain tavalla niin kuin, ohjaajan sielun eri kohta jotenkin siellä paljastuu. Totta kai sitä nyt varmaan vuosien mittaan on oppinut myös sitä sit niin kuin lukemaan ja löytämään asioita, että jos mä väittäisin jotain, niin joku voisi olla tietysti ihan samaa mieltä. Sitten yksi, joka tietysti taustottaa sitä, että yhteistyöstä tulee niin kuin pitkä, ja mä ihan oikeasti en tiedä, että sit kun ihmiset niin kuin tulee isosti elämään, niin eihän ne sieltä mihinkään lähde. Siis, niin sen lisäksi, että siinä oli tämmöinen vahva intuitio, niin on myös se semmoinen siis hirveän niin kuin skarppi ja älyehdottomuus. Ja sitten sellainen, sellainen tietty sensitiivisyys asioissa. Ja sitten tietysti suhde Suomeen. Et jos jätkä haluaa heti saunaan päästyään Suomeen ja sen jälkeen 6 kertaa seuraavana päivänä avantoon, niin kyllä siinä täytyy olla jotain sellaista, että sillä on niin kuin se selviää Suomessa hengissä. Tai että siinä on niin kuin joku sellainen todellakin niin kuin sanaton dialogi mahdollisuus. Sitä päästiin niin pitkälle varmaan, että näähän oli siis vierailuja. Vierailujen kutsuminen on aina hirveän erilaista kuin se, että käynnistyy yhteistyö. Mutta aika selvää oli niin kuin varmaan ennen kuin olin yhteistyön, niin oli sitten jo niin kuin Andre ilmoittanut mulle, että hän tulee ohjaamaan sinne. Ja mä sanoin, että jees. Ja sitten alkoi tämä todellinen prosessi. Siinä prosessissa on tietysti hienoa se, että siis kyseessä prosessi vaatii mielestäni sitä, että mikä tuossa oli mun mielestä hienoa, on siis vahva. Että molemmat on vahvoja ja molemmat kunnioittaa toistensa vahvuutta. Vaikka siinä niin kuin laasti ropisee, mutta siis ihan oikeasti nyt mun on pakko kertoa kertomus Tuomaksesta, koska Andri on tavannut kiertää Euroopassa ryhmän kanssa ja ohjata. Ja räntää satoja, mä en muista mikä talvi se oli. Ja Andrilla oli tietty kuva siitä, että ketä kaikki hän haluaa siihen ryhmään tekemään sitä produktiota, ja näettiin ykköstietä, moottoritietä Helsinkiin. Ja mä olin sit sitä mieltä, että kuule, että jos sä tulet nyt tänne Suomeen repertuariteatterin ohjaamaan, niin sun täytyy luottaa myös suomalaisiin taiteilijoihin. Että ei tästä tule yhtään mitään, että mä en niin kuin tykkää tämmöisestä pikkuryhmistä, joka vaan tulee ja häipyy. Ja sitten mä sanoin, että mulla on sulle pukusuunnittelija, ja hän on siis hän. Ja sun pitää nyt vaan luottaa siihen, että mä olen löytänyt sulle sopivan pukusuunnittelijan, ja siitä tuli sitten ihan absoluuttinen flightis, ja mä ajoin sitä autoa. Mun oli pakko ajaa rampille. Ja Andrin sisar istui siellä takapenkillä ja oli sitten pikkusen hermoa, että miten tämä dialogi menee. Ja sitten mä sanoin niin Katjalle, että Katja, ole ihan rauhassa, että mä kärjistyy tästä. Ulos mä menin täyttämään pissapoikaa tällä tavalla näin, ja sitten Andri tempasi multa sen kannun kädestä, että ei naiset täytä pissapoikaa. Ja tämmöisiä siis aivan rakastettavia tarinoita on siellä hirveästi jo, ja ollaan lähdetty joskus talosta sillä tavalla, että mä oon mennyt kysymään jotain käytännön asiaa, kun Anna-Karina harjoitukset alkoi, ja Andri sanoi mulle, minä olen juuri menossa siis täysin keskittyneessä tilassa näyttämölle harjoittelemaan, ja sinä tulet siihen, pilaat koko tämän energian, harjoitukset on peruutettu. Hän peruuttaa ovesta, esitys on peruutettu. Mutta sitten me aina tiedettiin tietysti, että kamalasta metelistä löytyy aina. Se on ollut siis hirveän niin kuin rakas produktio myöskin sillä tavalla. Mutta sitten se aihehan oli Anvin ehdotukset siksi, että mitä tehdään yhdessä, oli ihan toisia. Sitten me mietittiin, että sit mä olin aina, että liian väkivaltainen, ei tavoita suomalaisia, kaiken tällaista. Sitten Anna-Karenaan päädyttiin jonkinnäköisen prosessoinnin kautta, kunnes jossain Venäjällä jotkut oli sanoneet, että mitä helvettiä sä teet Suomessa jonkun naisjohtajan kanssa Anna-Karenaan, että oot sä myynyt sielus kokonaan, mitä. Sen jälkeen oli monta viikkoa, että tavallaan keskusteltu, mutta et mihin ne menee. Ja sitten sen tavallaan niin kuin ymmärtää, että sitä ei voi niin kuin seurata tarpeeksi pitkällä. Mutta mä oon edelleen sitä mieltä, että Anna-Karenina vahvuus on tavallaan myöskin se, että sen rinnalla on käyty niin hirveän isosti keskusteluja sellaisista asioista, jotka saattaa tuntua normaalista. Eli tavallaan nyt tämmöinen repertuariteatterin arki suomalainen, niin se on ollut niin kuin itsestäänselvä, vaan joka ikinen ratkaisu siitä, että mitä tekniikka tekee, missä on niin kuin se tavallaan se kokonaisvaltainen vastuu. Se kaikki jouduttiin käymään niin kuin eka kertaa. Mä uskon nyt siitä pyhästi,
että tästä eteenpäin kaikki juttu Suomessa tuotettavat produktiot on hirveän paljon helpompia. Mutta siis se vaikeus on ollut siis hirveän antoisa. Mä tiedän, että näyttelijät on hirveän otettu ja sitä varten, että on joutuneet katsomaan sitä kokonaisuutta on, niin kun eri vinkkelistä. Mä oon itse asiassa ollut mulle niin kun ihan hirveän iso prosessi niin kun miettiä, että millä tavalla niin kun todella voidaan pitää todesti keskeisistä asioista kiinni. Ja yleisöhän se on koskettanut. Sitten jos pääsee tämän, niin nämä tavoitteet, arvot, aiheet tästä niin pidemmälle ja aletaan niin miettiä niitä Andrin keinoja, niin ne nyt on tullut täällä tietysti monen kertaan sanottua, mutta että niitä sai selittää silloin aluksi ihan hirveästi, koska ihmiset halusivat esimerkiksi, että siinä on niin nekin, miksi minä en kuule, mitä näyttelijät puhuu. Niin sitten me sanottiin sitä, että kun ei se ole tarkoituskaan, että se ei ole niin informaatiopläjäysesitys, että nyt tämä rakastuu väärään miehen ja lopussa se kuolee, voi ei. Vaan että siitä on tarkoitus jäädä jonkinlainen muun näköinen jälki ja sen takia se toteutustapa on se, mikä se on. Mä aina sanoin, että joo, teillä on tämä perusrytmi, kuinka luja se juokset Cooperin, lisää siihen 10%. Että se on sitten niinku tavallaan se, ja kun se tykitys tulee tällä energialla sieltä katsomaan näyttämöltä, niin se niinku ylittää rampin ja se tarttuu katsojaa, se ikään kuin vie. Et kyllä valtaosa palautteista sitten on ollut sellaisia, että ihmiset ei ole lähtenyt sitä hirveästi niinku älyllisesti miettimään, että miksi siinä niinku se puu kaatuu niin monta kertaa, tosin näitäkin on tietysti. Ja sitten tietenkin, että se saadaan tuollaiseen pakettiin, niin se tarkoittaa sitä, että se työmoraali, se intensiivinen suhde siihen esitykseen. Andri vaatii sitä kaikilta niiltä, jotka on siinä produktiossa mukana, mutta hän totta totisesti vaatii sitä myös itseltään niin kuin ihan mahdottomassa määrin. Että suoraan sanottuna mäkin olin jossain vaiheessa huolestunut siihen. Tämä on vielä tämän näyttämällä. Mutta se, että se on niin kuin, että kun on taiteilija, niin taiteilija on 24 tuntia vuorokaudessa. Että niin kuin taiteilijuus ei ihmisestä loppu kello 16 eikä kello 15, kun harjoitukset loppuu, vaan ikään kuin se pysyy itsessä mukana koko ajan. Ja se on iso vaatimus. Se on iso vaatimus, mutta silloin kun sen esittää ihminen, joka itse noudattaa sitä, niin silloin se on mun mielestä ok. Mutta sitä mä sanoisin, että siis tommoinen niin kuin luottamus tehdä yhteistyötä, niin sehän syntyy tällaisten isojen prosessien kautta. Ei varmaan millään muulla tavalla. Niin vierailuja on ollut. Mulle toi Lenin Stalin Love oli kanssa siis sillä tavalla hirveän rakas, ja nyt kun sanot sen Ivan Denisovitsin päivän, niin mä oon siitä tavan samaa mieltä, että se on tällä hetkellä olisi hirveän ajankohtainen esitys. Mun täytyy loppukevennyksen sanoa tähän, että me oltiin katsomassa se esitys silloin vuonna 2004, kun tämä meidän yhteistyö alkoi, niin mä istun Tari Halosen vieressä. Ja sitten hän sanoi, että minä olen sota-ajan lapsi ja tämähän on törkeätä ruoan haaskaamista, jota munia heitellään täällä. Minä sanoin, että on niin kuin sieluja. Kyllä se asia tulisi vähemmälläkin selväksi. Mutta siis mä sanoisin, että tämä on niinku sellainen, joka menee itse asiassa niinku läpi kaiken. Asiat saattaa tulla, ne tulee informaatiotasolle vähemmällä, mutta ne ei niinku uppoa tuonne ihmisen syvärakenteisiin, ellei niitä paisteta sinne sekään tosi paljon. Se oli sitten se päivä, kun se oli Iltalehdissä, tämä, mitä Tampereella on tapahtunut, niin se oli itse asiassa sama päivä kuin Vivica Barnum haudattiin. Sitten mä olisin silloin vähän nolotti se tilanne, kun mä olin menossa tuonne kirkkoon, mutta sitten mä ajattelin jälkeenpäin, että ehkä tämä oli juuri näin. Tällaisia kokemuksia. Mikä se olisi kysynyt? Se oli. Joo. Mutta siis mun mielestä meillä on tämmöinen toimiva yhteistyö. Mä todella toivon, että se jatkuu jatkossa.